Nyt sivusto on valmis käytettäväksi, mutta sitä voi olla vähän vaikea löytää. Jotta tämä helpottuisi, pyydä kaikkia oppilaita ja tee tämä tietysti itsekin. Klikkaa tätä seuraa-nappia. Se tarkoittaa sitä, että tämä sivusto ilmestyy tänne omien seurattavien joukkoon. Eli löydät sen helposti täältä. Lisää käyttäjiä voi lisätä monella eri tavalla. Esimerkiksi tätä kautta tai tätä kautta. Ja haet oppilaita kirjoittamalla osan niiden nimistä. Löydät tällä tavalla kaikki oppilaasi. Kun napsautat jaa-nappia, järjestelmä lähettää kaikille näille osallistujille tai käyttäjille tiedon ja linkin tänne sivustolle. Voit myös lisätä kokonaisen valmiin ryhmän. Näillä käyttäjillä on tällä hetkellä vierailuoikeudet, eli he pystyvät lukemaan, mutta ei vaikuttamaan tähän sisältöön. Etkä varmaan halua, että oppilaat pystyisivät vaikuttamaan esimerkiksi opettajien kalenteriin, mutta keskusteluun saisivat kyllä vaikuttaa. Tällöin sinun tulisi muutella käyttöoikeuksia, mutta ei kokonaiselle sivulle, vaan ainoastaan osille. Ja tämän teet tällä tavalla. Menet sivuston sisältöosaan ja valitset esimerkiksi tämän keskustelun, jos haluat, että sitä tulisi muuttaa. Valitse asetukset. Ja jokaisen eri sovelluksen asetussivu näyttää vähän erilaiselta, mutta etsi käyttöoikeudet ja hallintasarake ja käyttöoikeudet. Tässä näet, että vierailijoilla on tässä ainoastaan lukijaoikeudet ja tämän sinun tulisi muuttaa. Ensin sinun tulee lopettaa oikeuksien perintä. Sen jälkeen napsauta tätä samaa vierailijat-ryhmää ja muokkaat käyttöoikeuksia. Tähän valitset osallistuja. Ja nyt nämä vierailijat, eli oppilaat, pystyvät osallistumaan keskusteluun. Teet tämän samalla tavalla jokaista sovellusta kohti, jossa haluat, että oppilaat ovat siinä aktiivisia ja osallistuvat siinä.